Pitäisikö mä ajasin päpelikköä 3 meni ohi? Nyt on liukasta. Ei tuolla lailla saa hiillostaa. Menee aivan sekaaste ihminen. Olisiko mitään vinkkejä kenelläkään? Niin oliko tähän mennessä vaan treeniä? Joo. Joo, ihan. Siis siellä keskikastissa ihan jees. Todella hyvä fiilis. Joo. Tarvitko 4 sekuntia niin pistää pois, niin on kärki kainoissa. Mut ei tänään mä en saa sitä. Joo. Jos joku ei sattuisi tietää, että mikä vehje tää on, niin voit sä kertoa? Ei, kyllä mä sanon, että tuolla auton rakentaja, niin sanon, että sille mikki. Hän osais kertoa. Mikki hänelle. Mistä on kyse? Kyse on Legendsistä, eli tämmönen mikroauto, vähän isompi, mutta kopillinen auto. Painaa kuljettajan kanssa noin 500 kiloa. Pari moottorivaihtoehtoa, nykytekniikalla olevat autot vesijäähdytteisiä, vanhan tekniikan autot ilmajäähdytteisiä. Perustuu Yamahan moottoripyörän tekniikkaan tuo moottoripuoli. Tehoa noin 150 hevosvoimaa. Kiihtyvyys 0-100 siellä 3 sekunnin vähän paremmalla puolella. Eli on ihan kilpa-auto. Se varmasti tuntuu siellä. Aika lailla mikroautomainen olo, kun sitä ajetaan. Okei. Mutta semmoinen tarkka kilpa-auton oloinen ajettava. Sähäkkä pieni auto. Mutta se on takaveto. Se on takavetoinen ja apulaitteita ei juurikaan sitten ole, että se on niinku raakaa voimaa vaan ja 30-40 autoa viivalle, niin sitten saadaan todella sähkänäköinen laji. Autot, sanotaan, että kaikki autot on tasaväkisiä lähtökohtaisesti, eli kuski ratkaisee. Ja kuivankelikisalla varsinkin huomataan, kun ajetaan, niin jos veikkaa voittaja ennen lähtöä, niin oikein, niin kannattaa mennä lotto vetämään, silloin on aika hyvät mahikset. Eli lähtöpaikalla ei hirveästi väliä, kun lähdet 10 sakista, niin voit voittaa kisan. Ja paikat vaihtuu monesti samalla kierroksella useamman kerran kärjessä. Siistiä. Tämmönen. Kiitos, että saatiin tulla. Kiitti. Moro, jos et ole vielä huomannut, meillä on tuommoinen yhteistyökumppani kuin Car Vertical. Tuosta alhaalta löytyy linkki, jolla pääset sivustolle, johon voit syöttää auton rekisteritunnuksen, jolla saat huomattavan määrän tietoa autosta, matkamittarilukemat, kolarihistoriat, katsastushistoria ja tosiaan linkki alla sillä 10% alennusta ja bueno. Kerrankin yrittää ajaa kilpaa niin ettei menisi luisusa. Niin. Sen verran mä oon tässä opiskellut tätä, että vesikone on, niin oli 1000 kuutiota se raja. Oliko 1000 kuutiota raja, jos on vesikone? Se on yksi tyyppi. Se on 8,5 niin mahdollinen. 8,5, okei. Minä Juha Vaha on. Ja sitten se Arit saa käyttää tuonne 2,3. Saksa GoProtakin? Ei. Joo, onko se? Okei. Mä en tiedä mahtuuko se siihen sun viereen. Mahtuu se. Mä annan tilaa sen. No niin, nyt mä lähden vetomiehen perähän aika ajoihin. Näkee vähän paremmin ne niin ajolinjat. Niin. Kaverimäärää tahti. Niin, no joo, voi olla, että vähän jää, mutta, mutta näkee suurin piirtein missä kuluissa. Ja Joo. nyt on mennyt omilla oletuksilla, yleensä ne on aina väärät. Joo, eli eka kierros tuosta avaus vaan. Eka kierrossahan voitti varmaan pelejä Niin on, kyllä. Tornin kohdalta. Joo. Sehän mulla on myöppu. Näetkö sitä mittarista aikaa, kierrosaikaa? Niin näenkö? Niin. Joo.
Kyllä mä näen sen. No niin voit katsoa nyt vähän verrata, että missä menee sitten. Joo. No tuo varmaan kun pääsee tuo, mikä tämä kaverin nimi on? Nisulan perään. Joo. Niin pääsee paljon näkee sitä linjaa, ei se mitään ajaa sitten oma ajo vaan, mutta näkee se linja. Joo, sinne ylälaji. Joo. Siitä olikin puhe. Kato kun mä ajoin sen vähän keskemmältä, niin se oli paljon nopeamman tuntoinen. Joo. Vielä vähän nostaa sitä. Joo, kyllä. Saa sitten hyvää vauhdin. Joo. Suoraan. liukasta. Nyt on liukasta. Onko nyt liukasta? Joo. Vaikea verrata, kun nyt on paljon liukkaampaa. On paljon. Joo, kyllä. Ei voi sanoa mitään. Se on aika nyt niin märkä, se on niinku pintaa. Kyllä. Yksi vesilätäkkö, sille pitää oikein varoa. Joo. Se lähtee irti. Se lähtee heti niinku jäälle. Se kyllä karkaa, jos siitä ajaa täysillä sisältä.
ei voi ajaa paljon niinkö... 13. Joo. 218. 13 meni toikään. 218 kuitenkin? Joo. Siellä oli alussa muutama 287. Okei. Mut sitten oli varmaan niinku 3 viimeistä, niin se oli niinku sekunnin hittaampia. Joo, joo. Se oli vaan, menikö niin liukaan. Joo, se meni, se olisi pitänyt heti alkuun ajaa täysillä. Joo. Joo, aika ajoin 13. Ja liukkaaksi meni kyllä niinkö hävyttömän liukkaaksi. Että rupesi olemaan jo vähän niinku hankala pysyä jarrutuksessa tuolla ratamerkkien sisäpuolella. Siinä meni niinku kaksi jarrutusta meni oikein huolella pitkäksi, mutta joo. Ei ihan. Ja jees, oli vähän, nyt on liukasta kyllä, nyt on liukasta. Se eka sateella ollut niin liukasta, se ei ollut niinkään pahaa. Mutta nyt on kyllä, nyt ei kärsi yhtään lukittaa jarruja. Se on peliselvä. Okei. Kun ne lukkiutuvat, niin ei auta painaa enempi jarrua. Siistiä. On. Se Norvea ylinen. Niin. Okei. Joo. Sitten sitä ollaan tuolla sisällä. Niin reilusti pois tässä. Muuten se puskoo tuossa. Niin menee. Kyllä. Niin reilusti pois. Niin reilusti ulos vaan. Ei kun reilusti niinku jarrutat. Joo. Kyllä vauhtia pois, koska puskee ihan hirveästi tuossa. Ja annat mennä niinku hyvä, ettei rullaamalla. Kyllä. Niin kauan, että sä pääset ton mutkan puolelle. Niin Aivan. Siitä sisälle, Kyllä. Niin sä pääset sitten Yes. kauhealla. Joo. Se ei hirveästi täällä muutu se homma, mutta tuossa älä päästä missään tapauksessa sinne ulos. Tässä. Sitten menee vitullisi. Siellä on kato riftinkin jäljellä. Okei. Niin joo, siis niinku tuolla aikaisemmin. Toki tuohon kanttariin aika ulos tullaan. Joo. Jättö niinkö? Joo, kyllä. Joo. Omat jäljet. Ja omat jäljet. Ja tämä mä otin nyt koko ajan ulos ja saa paljon paremman lähön tuonne. Todella paljon paremman. Kyllä. Siinä oli joku ees semmonen suht nopea. Niin, kun sä ajoi enemmän sisältä ja mä ajoin ulkoa, niin mähän pääsin tuosta niinku suoralla ohi sitten. Niin, juu. Ohi asti pääsin. Se tuossa näyttää, että siinä niinku jää. Joo, se saa niin paljon vauhtia tuonne sitten. Mielenkiintoista. Hyvin mielenkiintoista. Ja outo laji mulle, niin on aika jännä opiskella. Tuleeko vettä paljon sisään? Ei hirveästi. No, siis sen verran, että jos olisi hammasharja mukana, niin voisi kyllä ihan pestä hampaa. Joo, on kyllä valtavan hauska laitos. Niin mikä olisi? Restart. Elämäni ensimmäinen Legends-kilpailu. Joo, tosiaan 23 kuskia oli vielä tuossa aika-ajoissa viivalla. Ja yhdellä tuli konerikko, että 22 on nyt startissa. Niin sun kanssa? Kyllä. 22. Ja mä oon 13 oli aika-ajoissa, niin ihan jännä nähdä. On erittäin. Vähän semmoset pelon sekaavat tunteet on kyllä on. Meneekö itse muitten päälle vai tuleeko sieltä niskaan autoja vai? Joo. Vaikea sanoa, mutta vähän ehkä niinku pitäis nyt pitää järkikänsä tosta. Ei ihan kauhealla atakilla ei lähtisi. Siinä on niin paljon nopeampia kuskeja eesä, että antaa heidän mennä. Ottaa itse vaan rauhallisesti. Teet niinku tämä Bottas teki. Joo. Ensimmäinen mutka vähän pitkäksi ja Pääsis kyllä Legends-kuskien suosioon saman tien. Pääsis varmasti. Mutta joo, jännä nähdä, kohta nähdään. Joo. Punainen teippaamaton kinneri on mulla, jossa on vain ja ainoastaan Suomen lippu. Kokeillaan. Mä tulet samaan paikan siellä. Jaa, miten mä sen löyä? Mä oon 13. Joo, katsotaan käydään ympärillä. Niin. Mä en tunnista yhtään. Numero on 30. 30. 30 perään, niin silloin kun tulee numero, niin sille Kummalla puolella?
vasen vai oikein? Minä. Joo, vasemmalla 30 perään 46. Joo, mä tiedän. Lähetäänkö niinku valoilla vai millä? Valoilla. Missä valot? Valot on tuolla päällipuolella. Sittenkö kun sammuu vai? Sitten kun sammuu. Okei, vai mulle mitään käsiä. Joo, ja suoraan tästä lähtö ei oo lämpöriä. Ja näin valot sitten enää syttyvät ihan kuntoon. Monesko mä olin? 12. No niin. Kävit 10 tänään minun mielestä. Joo, varmaan kävin joo. No. Lähtö vähän jäi suttaamaan. Joo, mutta mä poimeen ne tuolla sitten. Joo, niin. Vähän tuli somppu tuohon. Joo, ja mä otin, kun mä heti katsoin, että mä menen ulos tuosta, kun yleensä kaikki tekee aina, että ajaa sisälle. Mä ajattelin, että mä ajan ulos ja mä pysyn ulkona. Niin tosi hyvä. Kävin 10 tänään.
Joo, 12 oli sitten lopuksi. Mutta mä ajoin vähän niinkö hölmösti ehkä, mutta en varmaan ajaa enemmän siellä niinkö... En tiedä. Seuraava kisa. Seuraava kisa, joo. Tiedän kyllä missä on parannettavaa. Okay. Hyvä, niinkö, siis joo, lähdössä jäin, mutta pääsin sitten poimiin niitä, se on tuossa kurvissa, joo, ja tuolla heti suoralla. Tosi hyvin. Joo. Siellä mä kävin 10. Kiva. Mennään kokeilemaan toinen lähtö. Eka lähtö meni hyvin. Miten se meni? Mä olin 12. Joo. Sä kävit 10. Mä kävin 10. Ainakin niin tuo Ponderi mun mielestä kertoi, mutta mä luulen, että saatoin käydä korkeammallakin tuolla noin. Mut sitten rupesi tulee autoja molemmin puolin ohi. Perinteisesti. Heti niinkö jäärajalla. Joo. Onko lähtöpaikasta nyt kertova? Varmaan jaa, eikö se ole sama? Se menee ajan mukaan. Okei, se menee. No mutta ne kertoo kyllä tuolla. Se on suurin piirtein se on samoissa. Se varmaan samoissa ollaan.
Tää mennä antaa kommenttia se, sille, joka ajoi mun perässä. Ei tuolla lailla saa hiillostaa. Menee aivan sekaasti ihminen. Hiillosti ja sitten mä ajoin pöpelikköä ja meni 3 ohi. Se menee luisussa koko ajan ja puskee. Voi persee. Tai mun autossa oli joku vika varmaan. Punainen. Mikko tiet. Joo. Kun ajoin pöpelikko. Nyt mä yritän ehtiä sen kaveri, joka ajoi mun eellä. Eikö perässä? Joka hiillosti, että ei tolla lailla saa. Ensikertalaista yrittää hiillostaa. Kun mä yritin ruveta peittää sitä. Kun mä tiesin, että mä oon hitaampi. Niin mä ajattelin, että ei voi olla enää kuin 2-3 kerrosta maalia. Että mä ajan sisälinjaa vaan ja pidän sen katoon, että se ei pääse ohi. Joo. Ei mutta auto alle ja 2 luokkaa sitten. Ajetaanko mitään, eikö se ole vaan joku SM vai ei ole mitään B-luokkaa? Miksi se B-luokkaa menisi? Tuollaisella suorituksella. Niin, tuollaisella suorituksella niin kärkkeä. Vakavaks vetää? Olihan se hauskaa. Mones oli? Mä en tiedä. Mua harmittaa, kun mä ajoin pöpelikköä, 3 meni ohi. Sä olit ennen sitä niin 9 ja sen jälkeen 12. Joo, varmaan. Joo, kun mä rupesin sitten ajaa sitä mä ajattelin, että mä peitän vaan. Mutta Se on yleensä hyvä strategia. mä kokeilin Viiperin strategiaa jääradalla. Joo. Mitä se teki mulle. Peittää vaan. Peitti 2-3 viimeistä kerrosta, ei mitään mahdollista ohi. Sä sanoit, että pitää vähän yrittää. No toisin varmaan saanut piettyä, niin kuin en olisi hölmöillyt tuolla. Se on sitä. Se on sitä. Aina. Lajiko laji? Hölmöilee. No, pitääkö tulla uudestaan kokeilemaan? En tiedä. No ilmoittaudutko sä sarjaa jo? Justin kirjoittiin luovarit tuossa. No kyllähän me auto käteen. Eikä se näin ollut. Joo, ei No mitä sanoo luottomies? Ei, tosi hyvin ajettu. Hyvin ajettu. Todella hyvin ajettu. Joo. Aggressiivisesti, mutta kuitenkin niin kuin järkipäässä ja rauhallisesti. Ja oli kyllä ajamisen meininkiä. Joo. Ja tämmöiselle kelille vielä. Niin tuo suoritus suurin piirtein 10 se pyörittiin eka kertaa autonosissa. Ja siellä oli kuitenkin kovia kuskeja joukossa. Niin aikaero on yllättävän pieni. Ja sitten jarrupaikat löytyy oikeat paikat. Joo, se oli vähän myöhä sieltä. Tai liian rajusti. Mutta sitten huomasin kyllä niin autohallintakyky ja sitä driftin Niin, kyllä. Niin, aivan käsittämätön. Että se auttoi tällä kertaa tosi paljon. Joo. Toivottavasti nähdään kisassa sitten. Lähiaikoina. Mutta kiitos tosi auton paljon. vuokrasta. Joo.